Moikka tyypit! Kaikki varmaan tietää paljon obbyjä ja tällaisia ja siitä kaikkea. Mutta mitä nostalgisempaa on kuin Barry's Prison Run. Joten ei kun joinata. Tää on niin nostalginen peli. Mä oon pelannut tän niinku, en mä tiedä kuinka monta kertaa läpi ja mennään hardilla. First person. Bro vaan, hei bua. En mä nyt halua ostaa mitään. Heippa Nallu. Mä oon niin pro. Mä tipuin jo tossa. No mä en oo kyllä pelannut hetkeen. Hui. Noniin. Mä oon aina halunnut saada nää kolikot. Ja sit se on ei kun menoks. Noniin, siitä sai kolikot mukaan. Siitä lisää mania. Sitten kyllä mä olen pelannut tätä, jos kukaan ihmettelee. Mutta ymmärrän, jos ette ihmettele. Ovi auki! Bruh, mä räjähdin. Ja mä yritän speedrunata tämän. Siinä tyyli kestää ikuisuus. Noniin, vihdoinkin päästiin siitä ja mene sinne. Minä vaan painan tästä nappia ja sinä et seuraa minua. Tehdään diili. Vaan sulle kibäri. Mut mä en voi olla ainoa, kuka huomaa kaikki Bärin piereskelyt ja kaikki se röyhtäykset. Mä en voi olla ainoa. Noniin. Bro! What is happening? Mä näytän niin lyhyeltä. Tänne näin. Noniin, sitten mentiin. Kohta mä pääsen aivan sairaan ärsyttävään kohtaan. Mä siis kuolen tässä joka kerta. Niin kuin 5 kertaa ylikin. Mä menin just oikeaan aikaan. Oh my god. Ei! Näittekö te ton? Sieltä tulee lihapulla. Voiko joku selittää mulle, miten mä juuri kuolin? Juokse, pikku tylvi. Mennään. Bäri, täältä tullaan. Nyt tulee turp. Ei, tätä on aivan karsee kohta. Melkein 3. Sain ainakin 2 osumaa. No ei kiinnosta, mä haluan vaan saada siihen kaikki. Noniin, ota minut. Brauski on jumissa.
Jes, tää on vaihtunut. Noniin. Meillä on mennyt vasta 5 minsaa. Mulla kestää normisti joku varmaan 20 minsaa päästä tänne. Tai kun mä eka aloitin pelaamaan tätä. Kaka. Tää on aivan kauhea. Mä vihaan tätä kenttää varmaan eniten. Huhhuh. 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 Oh no. No. Kumpa tässä olisi välissä checkpointteja? No. Toivottavasti mun ääni kuuluu tässä, koska mä en ole katsonut. Mene. Mene. Please. Please, mä haluan elää. Please. Mä oon niin pitkällä. Mä anon sua peli. Yes. Mä en kyllä muista, että toi röyhtäysääni oli tollanen. Weird. Ja nyt mä pääsen stikkaita ylös. Starageroon. Tikkaatit tänne. Ouchis, mä törmään kaikkialle. Pitää vaan katsoa, ettei oo kolikoi. Joo, moi! Moi valvontakamera! Moi, mä menen täällä, kato. Mä aion karata. Et kerro sit yhtään Bärille. Mä luotan tohon valvontakameraan niin paljon, et se ei kerro Bärille. Aukea! Aukea! Au. Au. Laittakaa tälle videolle peukkua, jos tekin luotatte valvontakameraan niin paljon, että se ei kerro Bärille, että mä karkaan. Kakaa, mä en ehtinyt hypätä. Nyt nopea tästä. Hyppy. Sitten odotetaan, että se tulee. Hyppy. Sitten mennään tästä äkki. Hyppy. Noniin. Ei! Näittekö te ton? No niin, mä pääsin. 8 minsaa mennyt. Ei ihme, että tuolta kuuluu outoa kolinaa. Noniin. Nyt ei tule outoa kolinaa. Kyllä sieltä tuli outoa kolinaa. Nopeasti. Tässä on turvallista. Siinä piti olla turvallista. No niin, tässä on nyt turvallista. Nyt mennään nopea. No niin, me päästiin läpi. Vii. Hyi, mä vihaan tota ääntä. Ekkonen väärä suunta. Aha, mä räjähin. Ei se haittaa, tää on Roblox, joten mä respawnaan. Sitten IRL. No tää on IRL ja mä en respawna. Auki, hyi.
Kertokaa mulle, jos teidänkin mielestä toi ääni on aivan karsee. Viimeinen. Hyi. Please. Mä en halua räjähtää juuri nytten. Myöhemmin. Vaan myöhemmin. Mä just melkein tipuin. 10 minsaa mennyt. Ja muutama sekunti. Tääkin on mun mielestä aivan karsee. Wii. Please, nyt mä en halua tippua. Ei! Tää oli niinku 3. vika. Tosta. Yes. Yeah! Mä pääsin sen. Wii. Toi meni niin sulavasti. Nyt ollaan täällä. Hei Gary, mä tulin räjäyttää sut. Hei. Gary the chef. Enemmänkin Gary the räjähtävä. Pikau! Oh, ha. Mitä? Mulla on 2 food-suukaa. Noniin. What the hell? Oh my god. Hekkonen, mä en pysty ampuu! Hekkonen. Tää on ihan buginen tää peli. Too much boogie. Noniin. Hei. That was very weird. Mä yritän päästä sillä, että mulla ei mene kauheasti yli 15 minsaa. Joten vähän päälle 3 minsaa aikaa päästä tää läpi. Taas bugi. Mä pääsen laskemaan liukumäkeä uudestaan. Taas! What is happening? Tää bugaa aivan sairaasti. No niin, taas tää bugittaa. Peli. Mulla on pikkasen päälle 2 minsaa aikaa, jos mä haluun saada mun goalin tehtyä. Ja sä täällä vaan hidastelet mua tällä bugeilla. Wow! Wii, onpas hauskaa. Nyt ei! Tupla WTF! I don't mind. Joo. Mitä täällä tapahtuu? Hei. Noni. Okei. Tää ei suostu toimimaan, joten oiskos tässä tää video? Joten kiitos, että katsoit ja moi moi!